Ja siellä on ja pysyy. Nyt on niin raudat suorten käsillä. Eri vastaavasta kynistä. Mastiinista olisi työntöönsä 60 kiloa. Pää. Kova on taistelu. Sanovat kyllä onnistuneet.
Thank you.
lähtee tavoittelemaan kovaa tsemppiä sinne. Toivottavasti voimat riittävät. Ja tämä korostaa suosittaa voimattomuutta ja tämä on 11 kiloa. Kuten äskenkin, näytöstyyliin. Tää oli vielä helpompaa kuin se. Sehän vain helpottuu kuvan kanssa. No niin, mutta viisi kiloa. Ja rauhoittaa tuosta sieltä repastiin. Helposti rinnalle. 200. Noin. Täyteen. Pitele. Rinnalle. Noin, ilmaa. Pidä. Kuopi. Jeso. Ja sieltä repaisee.